No nyt on kyllä tekemisen meininki. Tervetuloa Nollakonsa-shown pariin. Tää on uusi ohjelma mun ja Eetun kanavilla. Tätä tulee vuoroviikoin. Mä vaan mietin sitä, kun sä toit tän laatikon tänne. Tää on kulkenut sun mukana sun muutossa. Ja sä oot varmaan vaan miettinyt, että teekö me näillä enää ikinä mitään. Mutta tänään näille tulee jotain tekemistä. Eetu, täällä on kuule kaikki mahdolliset sudit, mitä me tarvitaan tänään. Tää on just tätä. Me molemmat omistaudutaan aina vuorotelleen jollekin uudelle jutulle. Sit hankitaan kaikki ne pelit ja vehkeet. Sit niitä ei tule käytetty, kunnes sit tulee joku tämmönen tilaisuus. Mites onnistuu värien sekoittaminen? Mulla ei ole mitään hajua, miten ne menee. Värioppi. Ei ole värioppia. Sano nopee, miten sä oot pinkki. Meidän oli pakko vähän testata, että toimiiko tää meidän taustaidea. Elikkä tarkoituksena olisi tehdä tämmönen 90-luku teemainen tausta meille, koska me ollaan niin kyllästytty tähän meidän studioon. Joten päätettiin tehdä se itse ja siitä tulee varmaan tuttuun tapaan tosi hyvä. Mä muistan, kun mä oon nähnyt sun video, missä sä olet jonkun sapluunan kanssa yrittänyt spreijata jotain sun reppuun joskus. Älä puhu siitä. Niin otetaanko me tänään oikeesti tähän? Otetaan. Lähdetään tekemään. Eetu, sekoitapa meille tuommoinen vaalea vihreä. Teekö mä ison satsi vai ensin ihan pieni? Mä teen ehkä vähän. Tommonen. Joo. Valkosta. Se pitäisi saada kunnolla sekasi. Oho! Onks ihan lopus voi saakeli? Onks meillä yhtään vaan on täällä valkosta? Sano stop. Pistämään. Toi on. Oho, no niin. No sitä menee. Tässä on nyt ihan siis liikaa oikeesti. Kun ei tiedä näistä jutuista mitään. Täydellistä. Siitä tuli muuten aika hyvä värinen. Niin tuli. Tuli just aika lailla se. Sitä meni tonne aika paljon. Tonne. No voi saakeli, mä vähän pelkäsinkin. Sitä pitää tehdä kuule Ville semmosella vähän pienemmällä sudilla varmaan. Ihan noin näy sinne, kun se on tossa taustalla. Ei niin. Ville on merkannut tänne alueen, mikä väliin tehdään se kaikki kuvio. Että se näkyy tossa taustalla. Eli vedetään tää meidän taustafondi tohon lattialle ja ruvetaan hommiin. Eetu. Tää värien sekoittelu ei mulle kyllä yhtään semmonen niinku luonteva juttu. Mä jotenkin oon tullut tänne maalaamaan seiniä, koska mä oon vaan silleen. Se ei tuo ruuttas tosta painan täysiä tälleen näin nyrkkiin sen ja ruuttas tota ja sit se pisti pienen tipan valkosta, että se sais pinkkiä, mutta kun se menee silleen, että ruutataan aika vähän valkosta ja sit otetaan jollain sudin kärjellä pikkasen sitä punaista. Meinaa se, että tästä ei tule hyvä. Mitä sä yrität tehdä? Pinkkiä ja sit siihen vähän sinistä, niin tulee liila. Tässä on yksi liila yritys, joka on täysin sininen. Sininen olikin aika dominoiva väri. Kukaan ei kertonut. Jaa. Tää ongelma näissä sapluunoissa on nyt se, että näistä tulee pikkasen, no tää on yllättävän hyvä, mutta tulee pikkasen röpelöitä reuna. Käsin voi vähän paikkailla. Vähän vaikea saada niin kuin esimerkiksi teräviä kulmia, mutta kun se tarkoitus on se, että nämä on silleen pikkasen blurreja siellä taustalla. Ja ehkä kukaan ei huomaa. Eli me tarvitaan nyt niinku liilaa. Siitä tulee kolmioita. Mä en tiedä, miksi mä aloin näitä sekoituksia edes tekemään aluksi, kun sä näistä tiedät jotain, kun sä oot tehnyt. Niin, mä oon jonkin verran. Niin, mä en tiedä, sä vaan katsoit vierestä sitä niinku. Mä vaan tulin tänne ja yhtäkkiä täällä oli kaikki meidän maalit tuhlattu. Tätä taas tosta ton verta. Oho, kato. Noin vähän vaan tarvii näköjään, okei. En olisi uskonut sitten sinistä. Sitä ei varmaan edes tarvis, kun voisi varmaan ottaa täältäkin. Niin, sieltä mä ajattelin ottaa sitä. Okei. Okay. Otetaan tosta. Ja toi jopa varmaan riittää. Toi varmaan riittää. Saadaan liila. Oho, kyllä. Aika dominanssi. On kyllä tosi sininen. Tai no, itse asiassa, kun tarpeeksi sekoitellaan. Sä sait sen. Mä vasta löysin Lumetricolor paletin Premiere Prosta, niin en mä tämmösen oikean elämän värejä nyt enää siihen päälle opi. Niin. Oi jumpe. Voi jumpe jumpe. Siis hei, tää oikeesti tavallaan näyttää ihan kivalta. Tässä nyt oikeesti luovutettiin täysin noitten sapluunoiden kanssa ja alettiin vaan käsin piirtelen tonne. Mä piirtelin noita kaikkea viivoja sun muita tonne niinku ihan sikana käsin. Mutta aika paljon tuolta noita kuvioita kyllä puuttuu. Mutta en tiedä haittaako se. Tää mua ärsyttää, kun tää on aivan vihreä, tommosia vihreitä suuria, mutta kun ei sitä oikeesti kamerassa niinku näe. Tää näyttää yllättävän hyvältä tälleen kamerassa nopeasti katsottuna. Tää tulee semmonen transitio valmiiseen. Aika kiva. X.
actually aika koherentti. Pistetäänkö vielä siihen toi Johanna Morfinen filtteri? Mitäköhän tapahtuu? Eikö sulla joku oikeekin Johanna Morfinen linssi? Pitääks me laittaa sen? Olen sinimaattis. Ehkä me ei tarvita. Ehkä me katsotaan tätä meidän Sprite Challenge ja mitä muita tuolla Reddit reagointeja. Tää on yllättävän fresh. Siis se oli mun isoin pelko, että tästä tulee sen eskari show. Ja kato sit, kun mä vielä valaisen tän. Niin, eikö tää on jo valasta? Ei. Mun tekis mieli niin maalata, että on nyt ihan kaikkea vielä. Ei, mutta mä kuivaan sen sun maalin. Ei! Mä kuivaan sen maali, sä voit tehdä enää mitään. Älä kuivaa sitä. Tää vaan maha enää mitään. No niin. Melko lähellä sitä meidän referenssikuvaa. On oikeesti tosi lähellä. On. Joo. On. Tästä tää vasta alkaa. Ensi viikolla mun kanavalla tehdään se, mitä mä osaan parhaiten.